Jees, box. Sitten mennään. Availlaan muutamat paketit ja voi olla, että mä teen ton ikonisetinkin tässä sitten. Todennäköisesti se lukee otsikossa, jos näin on, mutta pääpointti tällä videolla on se, että mä halusin tuoda vähän tommosia pienempiä NR-YouTubettajia tai nostaa esille ja näin, koska suomalaisia NR-videoita ja NR-videoiden tekijöitä, niin niitä on YouTubessa loppujen lopuksi aika vähän, ootteko samaa mieltä? Uskoisin näin, että jokainen on kyllä samaa mieltä, että ja tässä vuosien varrella, mitä mäkin olen nyt näitä videoita tehnyt, niin paljon on ihmisiä tullut seurattua, ketkä on aloittanut tämän homman, mutta sitten syystä tai toisesta, niin se vaan jää sitten. En tiedä, onko se siitä sitten, että ei kanava kasva tarpeeksi nopeasti, meneekö motivaatio, tuleeko minkälaisia elämänmuutoksia, ken tietää. Mutta joo, mä laitan tuohon deskiin semmosia NR-tubettajia, mitä mä itse seuraan, ja kenellä on pienempi kanava ja näin, niin olisi tosi jees homma, jos kävi sitten kun teillä aikaa liikenee, niin klikkailemassa niitä linkkejä ja katsomassa, että minkälaista sisältöä muut sitten tuottaa, niin saadaan näille ihmisille sitten hyvä mieli ja saatte enemmän videoita katseltavaksi ja näin. Mä en usko, että siitä kellekään minkäännäköistä haittaa on, päinvastoin. Ja kaksi semmoista pienempää YouTubettajaa, ketä mä seuraan oikeasti aktiivisesti, kattelen ihan kaikki videot, niin on Tilbesi ja Janssoni. Siinä on kyllä kaksi ihan mun ehdotonta suosikkia. Janssonillekin vaan semmoset terveiset, voisit pikkusen useammin tehdä niitä videoita. Ne on oikeasti hyviä. Mä tykkään. Tilbesiltä tulee aktiivisesti kontenttia kyllä tänne tubeen, että siinä ei mitään sen suurempia sitten oo. Mä nyt selailen tässä kännykällä tätä listaa, että mitä kaikkia kanavia mulla on tilauksessa. Täällä on paljon, nyt tulee pistää silmään semmosia, keneltä ei ole kyllä pitkiin aikoihin tullut videoita, joten todennäköisesti ne jätetään sitten laittelematta. No joo. Uusi kaveri Lauri Hildeen. Siltä nyt on muutamia videoita kattanut. En muista, että laittoiko Lauri mulle viestiä vai miten, että häneltäkin löytyy YouTube-kanava. Ja sitten toinen uusi kaveri oli missä se mulla täällä listassa nyt on. Hene Plays. Hän tekee myös NRiä ja FIFAa, että siinäpä nyt muutamia ainakin. Ja Rivalssi on kyllä aika pahasti kesken. Ei nyt tullut viikonlopun aikana kyllä juurikaan pelailtua. Pikkasen jäänyt nyt piippuun, mutta ei se mitään. Siitä tärs käytetään settiä. Katsotaan, että mitä pakkoja siellä nyt sitten onpi tarjolla. Ja vääriä nappuloitahan me painetaan aivan ollaan unessa. Unessa näin maanantain kunniaksi. Hyvin sujuu videon kuvaus ja näin poin. Kattokaa, kun sujuu tää puhuminenkin. Vau, wow. Hyvä. Hyvä. Pelaajapakettia olisi siinä. Jostain syystä mä hirveästi itse dikkaan näistä megapaketeista. Nää on aika, en mä tiedä, siis täältä tulee paljon pelaajia, mutta niin, jotenkin ne on aina vaan itellä ollut tosi surkeita. Avataan tosta nyt tommonen ja sit mennään noilla, mitä noilla oli, no, naamiomiespakkoja vai mitä ne nyt onkaan. 88 pelipaidan numero. Oisko tämä nyt se paketti, mistä tulee Patrick Kane? Come on. Vaikka se mulla on, niin kyllähän sen aina haluaa paketista. On se vaan hieno tunne.
Ai, kun säikäytti. Jonathan Huberdeau. Toikin on tullut kyllä aika pirun monta kertaa paketista. Tuuletuksia. Setti pelaajia ja näitä surullisen kuuluisia ikonikortteja, jolle oikeasti teet tuon taivaallista. Ja Niilo 22 tuli paketista. Onko teille tullut? Ai että. Charlie Coyle. Tulisiko täältä jotain? Itse asiassa toi oli ihan hyvä toi Rodriguez penssikokoelma, multa puuttu se ja se makso vissiin, mitä mä kattelin, niin jotain 8-9 tonnia tos yksi päivä. Niin se on ihan varmasti ehkä jopa arvokkain pelaaja näistä. Joo, ei täältä nyt ihan hirveesti jäänyt jälkipolville kerrottavaa, ja no, Huberdeau overallin puolesta paras ja näin, että aika kehno. Ikävä kyllä, joo. Siitä sitten. En tiedä monta pakkaa näitä saa avata, mutta no, skipattiin se. Voi. Grand Fyr. Erikoiskortti. Tää pieni on mies. Ei tämmöstä maaliin kehtaa kyllä laittaa. Se on vaan jääkylmä fakta, eipä siinä. Kokoelman täytteeksi vaan kaikkia. Ei muuta kuin siitä vaan pakettia auki. Vois nyt pitkästä aikaa tulla jotain semmoista järkevää. Nyt kun mä alan muistelemaan, niin mä en edes muista oikeesti, että milloin mä oon viimeksi saanut jotain järkevää paketista. Aikamoista huttua nää on kyllä ollut, että Janni Kourde. Setin täyte pelaajia ihan puhtaasti. Ei sen kummempaa nyt niinku, ei vaan tule. No, annetaan mennä nyt näillä naamiomies paketeilla niin. Andrew Gogliano. Valmentajaa ja Alex Goligoski. Tääkin me saatiin silloin, mikäs päivä nyt niitä pakkoja avasi, olisiko se ollut lauantaina, niin silloin tuli kyseinen kaveri. Ei varmasti myy paljon mitään, mutta sieltä tulee oikeasta joukkueesta, mutta himpun verran oli heikompi lappu kuin mitä oltaisiin toivottu. Ei osu. Toivottavasti teillä pikkusen parempi tuuri käynyt näissä paketeissa. Kyllä sieltä Instagramia ainakin lahjakkaasti tullut kuvia, että siellä on keiniä vedetty rerollista ja paketeista ja kaikesta mahdollisesta. Kolikkoboneria, pelipaitaa, maskia. Oi. Heikkoja on. On kyllä laput, ei maha nyt minkään. Yllätän nyt viimeisellä. Shea Weber. On sen verran kankeen olone Weberikin jo ikää alkaa miehellä olla, niin eipä tuollakaan kyllä juuri mitään tee, mutta sitten. Käydään katsomassa, mä en muista yhtään, että kuinka monta niin ikonilappua mulla tuolla on. Sitten okei, mulla on 3. Kolme kappaletta ois. No, ei kai se auta, kun törsätä rahat. Hyi hitto, minkä hintaisia nää on. Miksi tossakaan voi olla osta heti hintaa? Eikä tossa. Katellaas nyt täältä sitten. Ai piru, että nää on kyllä
kyllä tekee pahaa maksaa. Hyi hyi hyi. No, ei se auta nyt. Ostetaan, en mä jaksa odotella enää tota. 64 tonnia, 65 tonnia, kun oli halvimmat. Joo. Näin se on. Älkää tehkö näin kuin minä teen. Tämä ei ole millään tasolla tota, järkevää ostaa näitä tähän hintaan täältä marketista, mutta nytpä ostetaan kuitenkin. Just ja just oli sen verran kolikoita. 20 tonnia jäi. Miksi mä menen pois? Siitä niin. 88 settiä ja jos ei tule Lafleuria, niin sen jälkeen mä itken itteni uneen ja en tee enää ikinä minkäännäköistä ikonisettiä. Se on ihan varma. Siitä niin. Nyt olisi syytä tulla. Edellisellä kerralla jäätiin rannalle ruikuttaa. Joo. Mr. Hockey. Ei voi olla totta. Käykö tässä oikeesti taas näin? Siis tässä pitäisi olla niin hyvä mahdollisuus saada se Lafleuri, että tota, ei jumalauta. Oh my god. Oh my god. Eihän tää, ei tässä ole mitään järkeä tässä setissä. Ai. Vitun perse! Ai, anteeks nyt kiroiluni, mutta nyt sattuu kyllä. Ai. Toinen kerta, kun mä teen tän saman pirusetin ja ei vaan. Ei herran jumala, miten se voi olla niin vaikeeta. No. Joo. Tuntuu siltä kyllä, että tota, joo, sanat tässä kesken loppuu, eihän tää niinku, ei tän pitäisi olla millään järjellä enää edes mahdollista. Wow. Patrick Roy, maalivahti, mutta kun tässä pelissä se on käytännössä ihan sama, että kuka sulla siellä maalissa on, kun ei ne ota kuitenkaan sitä koppia sitten. Jean Beliveau. Aloitukset 8-1. Varassynergia, jos on päälle, niin nousisi 8-6, että tuota. Niin. Kyllähän tääkin hyvännäköinen kortti on, mutta se pirun Lafleur olisi ollut kyllä semmonen, että olisi maistunut, joo. Raitin mies, Gordie Howe. Mulla kyllä aika täyttä on siellä. Siellä, ja sit kun mietitään ton Gordie Howe sen verran, kyllä kehnon näköinen lappu, et no ei se nyt auta, nyt otetaan täysaan Beliveau ja näin. Näin. Sinne meni kaikki kolikot ja mitään ei jäänyt käteen, mutta hei, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.